No moi vaan kaikille pitkästä aikaa! Mun nimi on tietenkin Teemu Keisteri ja mä sain permiksen. Ja tässä se nyt sitten on. Eilen se otettiin, joten oli aikakin kuvata tänään sitten tämä esittelyvideo. Tosiaan, permis on saatu hiushuoneen dändiltä. Kiitos tosi paljon. Ja tosiaan mä sain tämmösiä tuotteita kanssa. Ja nyt tää rupee sujuu. Niin mä sain tämmösiä tuotteita kaupan päällisiksi, eli ilmaiseksi. Ja niitä mä nyt esittelen. Ja sit mulla on täältä, tää ei liity mitenkään tähän. Tää on vaan tämmöstä niinku vettä, Eviani, tätä voi laittaa kaikki. Tää jos tää Ranskan reissulta jää, niin tää on vaan tämmönen kiva, niin saadaan tää ihan tähän videon alkuun eloon tämä mun permis, joka on tosiaan uunituore. Vanha permis oli puolalaisen mummelin tekemä, se kesti vuoden, ja Sumi teki eilen mulle uuden. Ja tosiaan mä sain tämmösiä Suomessa valmistettuja tuotesarjoja, eli Sumi Laui Plant Powered Hair Care Products. Eli tässä on shampoo, tää on dry, girly, wavy and kinky hair tuote. Ja tää on shampoota, ja sitten tässä on keskellä tommosta conditioneria. Ja mä en sitä siirrä, kun mulla on siinä mikki tossa takana, niin se mikki putoo, jos mä siirrän, niin siihen ei kosketa ollenkaan. Tosiaan nämä kaikki tuotteet sopii kaikenlaisille kihartyypeille. Ja tätä shampoota ja tätä hoitoainetta mä en tänään tule käyttämään, koska mun pitäisi ottaa nämä mun vaatteet pois ja olla tässä alasti, ja sitten pitäisi olla jonkunlainen suihku. Mut hätä ei ole tämän näköinen, koska mulla on tämmöinen hittituote. Sumi Lauin tämmönen Leaving in Conditioner. Tätä voidaan nyt saman tien laittaa tähän mun uuteen tukkaan, koska tää definoi mun kiharoita. Ja ihan tätä, mä en oo koskaan ennen tätä tuotta käyttänyt, mutta tätä varmaan niinku laitetaan tähän niinku käsi. Tässä on aivan ihana tuoksu. Ja sit tää niinku antaa semmoista niinku tekstuuria tähän näin, ja tää niinku herättää tän tukan niin sanotusti eloon. Ja tosiaan mä päädyin tähän, kun mä nyt asun täällä Espoossa, ja sit mä kävin tuolla Helsingin Uffissa, ja sit mä näin siellä semmosia teinejä, jotka näytti ihan multa, niin mä ajattelin, että pakko ottaa uusi permis, että olisi jotenkin hauskempi ja vähän pikkusen edes erottuis. Koska se suora suomitukka oli jotenkin semmoinen liian normaali. Ja mitäs muuta mä haluaisin sanoa? Tää on siis tietenkin kihartyyppi 3A tai jopa 3B. Se on siinä jossain välissä. Ja tosiaan tästä vielä haluaisin sanoa, että nää shampoo ja tää hoitoaine, niin ne kosteuttaa. Ja tätä voi laittaa myös ihan kunnolla, jos haluaa revitellä, että jos on vaikka viikonloppu, niin haluaa, että se jopa se tuote vähän näkyy, että joku voi kysyä, että onko sul jäänyt jotain valkoista hampitahnaa tai jotain sun hiuksiin, tai no joo, vitsi. Mutta semmoista, tämmösiä nämä tuotteet on, ja mä oon tosi tyytyväinen tähän lopputulokseen. Mun poika tykkäs, kun mä tulin tuolta kampaamosta eilen illalla myöhään kotiin, niin mun 14-kuukautinen poika oli tosi iloinen, kosketteli sormella mun hiuksia ja nauroi. Eli mä oon semmonen isä, jolle voi nauraa, joten mikä voisi ollakaan parempaa. Kiitos paljon Sumi ja hiushuone Dandy. Tää oli tän pituinen video vain tällä kertaa. Nähdään seuraavalla kerralla. Toivottavasti multa tulee mun pitkäaikainen haave ulos pian, eli tämmönen videopodcast, missä mä täällä Kökkelissä Espoossa kerron isyydestä. Mulla ei oo ketään vieraita, tai jos on vieras, niin se pitää olla ex-chat-juontaja tai joku tosi erityinen vieras.
mutta pääosin se keskittyy ei huumoriin, vaan isyyteen, ja ne jaksot on semmosia, että ne aiheet ei oo mitään, vaan mä höpöttelen about 50-55 minuuttia, en mistään. Miltä tää niinku teidän mielestä kuulostaa? Ja totta, mä oon väsynyt tämmönen isä. Jos tää oli kauhean sekava, niin laita kommenttia. Jos sä haluat lisää tän tyyppistä matskua, laita kommenttia. Jos ei tee mieli laittaa kommenttia, älä laita kommenttia. No niin, kiitti vaan ja nähdään seuraavalla kerralla. Ja moikka moi! Kiitti, moi!